Heippa! Nyt ollaan Tallinnassa ja tässä on Koirapuiston juuri ilmestynyt vironnos. Kohta annan muutamia vinkkejä Tallinnan reissuihin. Nyt täällä on ihana sää. Ollaan yhdessä aivan loistamassa ravintolassa meren rannalla. Nuo restoran on aivan huippu ja muitakin ihania ravintoloita löytyy. Omia suosikkeeni on esimerkiksi Tchaikovski ja Söe-restoran on kanssa tosi hyvä. Täällä on muuten sit todella vähän ihmisiä. Että jos huolestuttaa, että voiko Tallinnassa pitää sosiaalista etäisyyttä, niin kyllä voi. Ihmisiä on siis todella vähän. Ravintolat on auki. Kaupoissa ei juuri näy ihmisiä, että nyt on hyvä hetki shopata, jos sellaisesta tykkää. Ja sitten mennään hieman katsomaan myöskin uutta Noblessnerin aluetta, jossa en ole itse käynyt aikaisemmin. Mennään sinne. Nyt ollaan Proto-keskuksessa Noblessnerin alueella Tallinnassa. Alueen vanha tehdasalue, joka nyt on uudistettu ja avattu yleisölle. Täältä löytyy vaikka mitä, kuten esimerkiksi tämä Proto-keskus, joka on kaikille Jules Vernen ja tutkimusmatkailun ystäville, kaikille, jotka tykkäävät vaikkapa steampunkista. Täällä on vaikka mitä kummallisia härveleitä ja voi mennä vaikkapa käymään maan alla. Kävin juuri ja oli aika jännittävä reissu suoraan maapallon ytimeen siis. Mutta täällä on kaikenlaisia härveleitä, joita voi kokeilla. Sopii siis kaikille tutkimusmatkailijoille, nuorille, lapsille, lapsenmielisille ja vaikka 100-vuotiaille. Tämä tässä on paksu Margareetta, Tallinnan tykkitorneista jykevin. Tämän 500-vuotisen rouvan sisuksissa on tällä hetkellä Viron merimuseo, mutta merimuseo ei suinkaan rajoitu vain paksuun Margareettaan, vaan merimuseoon kuuluu myös esimerkiksi lentosatama aivan tässä lähettyvillä. Lentosatama on ehdottomasti tutustumisen arvoinen kohde. Se sijaitsee myös historiallisesti kiinnostavissa halleissa, jotka aikoinaan olivat arkkitehtonisesti hyvinkin merkittäviä ja poikkeuksellisia. Lentosataman vieressä sitten taas puolestaan on tämä merellinen Noblessnerin kortteli. Ja Noblessnerin kortteli on saanut nimensä Alfred Nobelin sukulaispojan bisneksistä. Alfred Nobelin sukulaispoika Edward Nobel ryhtyi vuonna 1912 bisneksiin Lessner-nimisen torpedovalmistajan kanssa. Ja tästä siis syntyi nimi Noblessner. Ja alueella siis rakennettiin sukellusveneitä ja se oli muutenkin tällainen varikkoaluetta, kunnes sitten vihdoin se pääsi kehittymään myöskin meille lähestyttäväksi alueeksi. Siellä on paljon kauppoja, baareja, ruokapaikkoja aivan erityisesti, eli syömään sinne kannattaa mennä. Se, että tämä merellinen Tallinna on nyt päässyt avautumaan tavan kansalaisille tällä tavalla varsin vastikään, liittyy lähihistoriaan, sillä tämä aluehan oli koko Neuvostoliiton raja-aluetta, mikä tietenkin tarkoitti sitä, että tavallisia kansalaisia ei sitten tuohon merenääneen ihan joka paikassa voinut päästää. Että jos tavan kansalainen halusi merelliseen tunnelmaan, niin aikoinaan niin sitten mentiin Piritalle. Ja Piritan kupeessa sitten myöskin tuo Noa-ravintola on, jossa äsken käytiin. Mutta nyt täällä on paljon mielenkiintoista merellistä tunnelmaa. Esimerkiksi paksusta Margareetasta voi aloittaa tämän reitin ja siirtyä sitten lentosatamaan, Kalamajaan, Noblessneriin ja muihin kiinnostaviin paikkoihin. Koirapuistossa Tallinnalla on aivan erityinen merkitys.
sillä päähenkilöni Olenka on syntynyt Tallinnaan ukrainalais-venäläiseen perheeseen 80-luvun alussa. Ja kun Viro uudelleen itsenäistyy, hän ja hänen perheensä joutuvat miettimään, että missä se heidän koti sitten on, oikein onkaan, kun Neuvostoliitto, jonne he ovat syntyneet, on romahtanut. Mutta nyt jatketaan Tallinnan matkavinkkien jakamista ihan justiinsa. Nyt ollaan Telliskiven alueella Tallinnassa. Täältä löytyy vaikka mitä kaikkea jännää. Paljon ruokapaikkoja, luovaa toimintaa. Tämä on nyt tällainen hip ja pop ja rock tämä alue. Mutta täältä löytyy myös Fotografiska, eli viime vuonna avattu valokuvataiteen museo täällä Tallinnassa. Ja se kuuluu Tukholman Fotografiska museon yhteyteen, eli on tämän Tukholman Fotografiskan satelliittimuseo täällä Tallinnassa. Ja täältäkin löytyy kaikenlaista, löytyy nollahävikkiin keskittyvä ravintola, baari ja tietenkin sitten kaikenlaisia kiinnostavia näyttelyitä. Täällä kannattaa ehdottomasti käydä. Telliskivi on luovan toiminnan keskus ja neuvostoaikana tämä oli ihan tämmöistä kunnon tehdasaluetta, suljettua tehdasaluetta. Ja vielä 2000-luvun alussa ajateltiin, että tänne voisi tulla pilvenpiirtäjiä ja sillä tavalla modernia menoa, mutta talouskriisi pysäytti tällaiset suunnitelmat ja mikä oli onni kaikin tavoin, koska nyt tämä luova keskus käsittää kiinnostavia ravintoloita, paljon tapahtumia, mielenkiintoisia kauppoja, kaikenlaista luovaa toimintaa. Ja se, mikä täällä on kiinnostavaa, on myös se, että vaikka isommat brändit mielellään haluaisivatkin tänne toimimaan, niin heitä ei oteta. Että täällä on hyvin tarkka tällainen kulttuuripolitiikka sen asian suhteen. Uudet ja luovat toimijat saavat tänne tulla vielä edullisin vuokrin ja sitten katsotaan, että pääseekö toiminta käyntiin. Ja jos pääsee, niin sitten ehkä se vuokrakin saattaa nousta. Mutta siis täällä ollaan hyvin tarkkoja sen suhteen, että pienet pääsevät kokoistamaan, jos ovat hyviä. Ja nyt syömään. Tässä muutamia suosikkejani Tallinnan runsaasta ravintolatarjonnasta.